kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä oon maastossa Taavin kanssa ja tosiaan täällä on ihan super lämmintä ja niin. Taavi on vähän innoissa nyt, niin joo. On kyllä niinku kiva kun kesä, koska no, ei tarvii edes miettiä, että niinku, mitä laittaa päälle. Ja silleen. Niin. On kyllä kiva. Niin Taavi, onko kivaa? Onko kivaa? Taavi. Tai vähän ihmettelee, että kun jossain tuolla kuuluu musiikkia, niin tää on myös silleen mitä? Niin joo. Mut siis otetaan kohta räviä, mennään aika tien yli. Hop. Hop. Nyt voidaan ottaa räviä. Hop, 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 hop. Noniin. Hop, hop. Mulla on ihan sairaan kuuma. Niin. Tää on vilkas, kun on tappanut musiikkia vaan silleen, että siis et mitä ihmettä? Sitten laukkaa. Hop. Pitää pitää laukkaa yllätä. Tai ei lopeta sitä laukkaamista. Tai Taavi ei lopeta laukkaamista. Hyvä. Joo Taavi. Let's go. Mennään vaan reippaasti. Mulla on kyllä nyt tosi kuuma. Mitä Taavi? Brr, brr, brr. Let's go Taavi. Sitten lähdetään niin kun nyt vaan kävellään sitten tallilla. Ota vähän ravi. Laukka. Ei kun ravisi. Ravi siis. Brr. Hop hop. Laukka. Hop hop hop. Taavi on aika reipas tänään. Et joo. Hop hop. Hienosti. Taavi on super reipas tänään. Niinku, mut se on vaan hyvä ja kiva, että mun ei tarvitse tehdä hirveästi hommia täällä, kun nyt tosiaan on aika kuuma, niin jos mun pitäisi vielä niinku silleen oikeesti käskeä Taavia ihan kunnolla niinku eteenpäin, niin se olisi kyllä ihan super rankkaa. Ja niin. Et onneksi Taavi on tänään reippaalla päällä. Et sitä ei tarvitse käskeä silleen hirveästi eteenpäin. Niin juu. Hop, hop, hop. Tää on kun niin nätti ilma ihan oikeasti, siis niin nätti. Joo. Hop hop.
rippaaminen kuitenkin. Silleen mitä hauska. Hop hop Tavi. Hyvä, just noin. Just noin. Just noin. Hienosti. Me oltiin siis tänään Taavin kanssa maastoesteillä. Et se oli tosi kivaa. Ja Taavi oli siellä tosi reipas. Ja mulle tuli siellä ihan sairaan kuuma, koska no siellä on ihan super niinku tietenkin, koska no maastosteellä vaikka kuinka reipas oiskin, niin siellä pitää oikeesti olla skarppina ja silleen käskeä hevosta todella paljon eteenpäin, koska et sit varmasti hyppää sen maastosteen, koska maastosteethan on kiinteitä, niin sit niinku ne niinku ei tipu, niin pitää päästä niitten yli. Ja joo, mut tosiaan mä oltais nyt tallilla niinku. Niin joo, joten mä voisin lopetella nyt tätä videoa. Eli kiitos kun katsoitte ja moi moi!